pullosta kiinni. She's doing show for you. Yes. Very flexible. Pillestä tuu mitään. Ohjat. Supos. Onko se videota? Tää on ihan YouTube-kamaa. Tai sitten ei. Ja kovin ylös kyllä meni. Eiks tonne vielä? Sinne se enkeli putosi. Langennut enkeli. Nyt hän lähtee uudestaan jalat edellä. Onnistuuko hän tällä kertaa nousemaan ylös? Ei Huipulle näköjään. asti? Ei. Ei tällä kertaa. Ei tullut tarpeeksi kovaa tilausta. Nyt. Se on joku sillä alhaalla, kenen kanssa hän juttelee koko ajan.